Tää on muuten... Ei, onko tää perkele se sama? Ei sentään. Minnekä oot menossa? Kotiin tuohon. Justi se on. Siis antamassa kappiin tyttöystävältä ja puolimatkassa Samu valot. Puolimatkassa Samu valot. Nyt mä olin, että varmaan sammuu justiinsa sen valon. Nekin niinku arvoisi. Ei ne sammuu. Terveisiä vaan kaikille mopon virittelijöille ja rakentelijoille, niin keksikää välillä uusia selityksiä. Milloin sitä on viimeksi huomattu? Olisiko ollut maaliskuussa, silloin oli sama ongelma. Silloinkin sammuu just silloin vähän. Joo, kyllä tässä ei taas tarvinnut hirveän pitkiä päätä rapsutella, että saako tämä kuljettaja nyt meiltä sen kampanjan mukaisen tikkarin vai ei. Että kyllä oli ihan selvää, että jää tikkarin jakamatta ainakin kohdalla. Siinähän on peili ollut tuossa. Kyllä. Tuossa kanssa. Niin. Siinä pitäisi olla peili. Siihen pitää nyt hommata peilit sitten. No mitä siinä nämä johonpatkat tässä mitkä roikkuu? Ne on pöydätin Sekään ei toimi. Niin sekään ei toimi. Oi hyvänen aika. Tuleeko taakse valo? Ei tule. Ei tule, kun sekin on. Valot ei toimi. Peili puuttuu. Peili puuttuu. Mitä muuta? Tööttikin oli puuttuu, mutta... Tarviiko se nyt tööttää? Ajoneuvorikkomus. Kunnoton säännösten vastaus ajoneuvon kuljettaminen. Valot ei toimi. Peili puuttuu. Äänimerkinnantolaite puuttuu. Onko kiistämistä tämän teon suhteen? Ei ole. Tällä kertaa tälle kaverille annettiin tämmönen maksullinen ajoneuvo-oppitunti siinä tien päällä ja sen jälkeen nuhdeltiin vielä noista rikkeistä pikkusen päälle ja kehotettiin korjaamaan ne, mutta hänellä kuitenkin jätettiin kilvet siihen pyörään, että saa ajaa se huoltoon tai mihinkä nyt haluaakin sitä romuttamalla vii. Jees. Hoidahan mopo kuntoon. Sehän on käytännössä käyttökielossa siihen asti ennen kuin viaton korjattu. Selvä. Heippa. Hauska ilta, vaikka mitään saatu aikaiseksi. Niin. No, ihan jees. Muutama mopokin nähtiin ja... Niillähän olisi tosiaan pitänyt noita tikkareita antaa, jos mopossa olisi kaikki ollut kunnossa, mutta ei. Hei, tumppappa sitten turpas ne kaikki tikkarit siitä sitten, koska nämä piti saada pois, jos ei tulosta synny.